Tässä ohjelmasarjassa käsittelemme Jumalan ihmeitä. Miksi niitä välillä tapahtuu ja välillä ei? Mitä Raamatun ihmeet meille opettavat? Jesajan kirjan 7. luvussa sanotaan: Juudan kuninkaan aikana lähtivät Resin, Aramin kuningas ja Peka, Remalian poika, Israelin kuningas sotimaan Jerusalemia vastaan, mutta he eivät voineet valloittaa sitä. Ja kun Daavidin huoneelle ilmoitettiin sanoma, Aram on leiriytynyt Efraimiin, niin kuninkaan ja hänen kansansa sydän vapisi niin kuin metsän puut vapisevat tuulessa. Silloin Herra sanoi Jesajalle, mene Aahasta vastaan sinä ja sinun poikasi Sear-Jaasub ylälammikon vesijohdon päähän vanuttajan kedon tielle ja sano hänelle, ole varuillasi ja pysy rauhallisena, älä pelkää, älkönkä sydämesi säikkykö noita kahta savuavaa kekäleen pätkää, Resinin ja Aaramin ynnä Remalian pojan vihan vimmaa. Koska Aaram, Efraim ja Remalian poika ovat hankkineet pahaa sinua vastaan sanoen, lähtekäämme Juudaa vastaan, täyttäkäämme se kauhulla, vallatkaamme se itsellemme ja asettakaamme sinne kuninkaaksi Taabalin poika. Niin sanoo Herra, Herra näin, ei se onnistu eikä se tapahdu. Ellette usko, niin ette kestä. Juudan kuninkaan Aahasin aikana viholliset liittoutuivat Jerusalemia vastaan. Kun Aahas kuuli sen, hän säikähti. Raamattu sanoi, että hän vapisi niin kuin metsän puut vapisevat tuulessa. Silloin tuli Jumalan sana Jesajalle. Aahas on tarkistamassa vesivarastoja tulevaa hyökkäystä varten. Sieltä sinä löydät hänet. Puhu hänelle silloin nämä sanat, älä pelkää, ei tämä hyökkäys tule onnistumaan. Mutta ellet usko minua, sinä et kestä. Aahas oli mies, joka luotti vain itseensä. Hän ei tiennyt paremmasta. Jumala halusi vahvistaa Aahasta ja neuvoi häntä, pyydä itsellesi merkki Herralta, Jumalaltasi. Mutta Aahas vastasi omalla uskonnollisuudellaan. En pyydä, enkä kiusaa Herraa. Silloin Jesaja sanoi, kuulkaa te Daavidin suku, eikö se riitä, että te ihmiset väsytätte, kun vielä minun Jumalanikin itseenne väsytätte. Sen tähden Herra itse antaa teille merkin, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Jumala antoi oman merkkinsä Aahalle. Mikä tuo merkki oli? Se oli Immanuel, Jumala, meidän kanssamme. Tämä Aahan ahdinko oli todellisuudessa hengellistä sotaa, joka jatkuu edelleen. Siinä sodassa perkele hyökkää Jumalan pelastussuunnitelmaa vastaan. Tuo sota alkoi jo Raamatun ensimmäisiltä lehdiltä. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 3 sanotaan, ja minä panen vainon sinun ja vaimon välille ja sinun siemenesi hänen siemenensä välille. Se on polkeva rikki sinun pääsi ja sinä olet pistävä sitä kantapäähän. Aina siitä lähtien on ollut sota käärmeen ja Jumalan pojan välillä. Voitto on ollut aina Immanuel, Jeesus Kristus, Jumala meidän kanssamme. Kun Jumala kertoi tuosta voitosta Aahalle, hän varmasti ihmetteli, mikä ihmeen neitsyt. Minulla on suuri hätä ja sinä puhut jostain neitsyöstä. Ikään kuin nyt ei olisi tärkeämpääkin asiaa kuin nuori neitsyt. Eikö Jumalalla ole mitään muuta sanottavaa? Jumala oli päättänyt tarttua Aahasin kohtaloon ja tehdä suuren ihmeen hänen elämässään, mutta Aahas ei ymmärtänyt, mitä Jumala halusi sanoa. Näin on myös meidän keskellämme. Me odotamme apua ylhäältä ja Jumala puhuukin meille Immanuelista. Jumala sanoi todellisuudessa Aahalle,
Tämä sota on oikeasti osa suurta taistelua. Siinä pimeys nousee Jumalan suunnitelmia vastaan. Sielun vihollinen yrittää suojella itseään ja estää Messiaan voiton. Tässä on kyse paljon suuremmasta kuin vain yhdestä pienestä sodasta. Tämä sota ei ole sinun taistelua resiniä ja pekahia vastaan. Tämä on minun ja perkeleen välinen taistelu. Minä itse voitan tämän sodan ja se voitto on Immanuel. Resin ja Peka olivat tuhonneet Juudaa. He olivat tulleet jo Jerusalemin porteille asti. Heidän suunnitelmansa oli nostaa sinne kuninkaaksi Taabalin poika. Kuka hän oli? Nimi tarkoittaa kaikkivaltiasta epäjumalaa. Se oli hengellinen taistelu kahden voiman välillä. Paavali kirjoittaa samasta asiasta Efesolaiskirjeessä, sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sama sota jatkuu edelleen. Sitä on käyty läpi historian. Muistat, kuinka Herodes päätti tappaa kaikki poikalapset Jeesuksen syntymän yhteydessä. Ei se ollut vain yhden mielipuolen päähänpisto, se oli tätä samaa sotaa Jumalan pelastussuunnitelmaa Immanuelia vastaan. Tänään Jeesus on ylennetty Isän oikealle puolelle, enää ei vihollinen voi hänen koskea. Mutta se taistelee sitä Kristuksen henkeä vastaan, joka asuu hänen seurakunnassaan. Me olemme Kristuksen ruumis ja hän on tämän seurakunnan pää. Resin ja Peka kävivät kerran taistelua Jerusalemin porteilla. He ovat jo kauan sitten poistuneet maan päältä, mutta sama vastustaja, sielun vihollinen, elää ja hallitsee edelleen omassa valtakunnassaan. Se vastustaa edelleen Jumalan suunnitelmia. Niin se on tehnyt jo tuhansia vuosia. Jumalalla on myös edelleen sama vastaus tuohon taisteluun, ja se on Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Miksi tämä aihe on ajankohtainen juuri tänään? Miksi haluan tämän opetussarjan loppuosassa puhua kauan sitten eläneestä kuninkaasta? Raamattu sanoo, että perkele käy meitä ympäri niin kuin kiljuva jalopeura. Joskus, kun näen täydellistä elämän onnea, minua pelottaa. Monilla on hyvä ammatti, perhe, talo, hieno auto ja muuta. Mutta mitä tapahtuu, jos tämä onni jonain päivänä romahtaa? Onko ihminen valmis todelliseen taisteluun? Oletko valmis kohtaamaan resinin ja pekahin, kun ne nousevat sinun Jerusalemisi porteille asti? Kun ne haluavat syöstä sinutkin epätoivoon? Mitä tapahtuu, jos elämän onni muuttuukin raivoavaksi myrskyksi? Ehkä joku kuulijani on tällä hetkellä tuon myrskyn keskellä. Elämä on täynnä huolta ja pelkoa. Haluan puhua elämästä sellaisena, kuin tuhannet sen kokevat tänään. Haluan varustaa sinua kohtaamaan vihollisesi. Me olemme Kristuksen seurakunta, joka on edelleen taistelussa. Haluan varustaa sinua Jumalan pelastussuunnitelman loppunäytökseen, joka on pian edessämme. Haluan antaa sinulle muutaman tärkeän neuvon. Jotkut sanovat, että tärkeintä Jumalan valtakunnan työssä on rukous. Toisten mielestä tärkeintä on laupöyden harjoittaminen. Jotkut puhuvat paaston tärkeydestä, toiset korostavat todistamista. Jumalan palveleminen ei kuitenkaan ensisijaisesti ole tekemistä. Jeesus kutsui opetuslapsensa ennen kaikkea olemaan kanssaan
ja vasta sitten tekemään ja toimimaan. Ensin on oleminen ja vasta sitten tekeminen. Markuksen evankeliumin 5. luvussa sanotaan: ja heti kun Jeesus itsessään tunsi, että voimaa oli hänestä lähtenyt, kääntyi hän väkijoukossa ja sanoi: kuka koski minun vaatteisiini? Niin hänen opetuslapsensa sanoivat hänelle: sinä näet kansanjoukon tungeskelevan ympärilläsi ja sanot: kuka minun koski? Mutta hän katseli ympärilleen nähdäksensä, kuka sen oli tehnyt. Niin nainen pelkäsi ja vapisi, koska hän tiesi, mitä hänelle oli tapahtunut. Ja tuli ja lankesi maahan hänen eteensä ja sanoi hänelle koko totuuden. Mutta Jeesus sanoi hänelle: tyttäreni, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Mene rauhaan ja ole terve vaivastasi. Jeesuksen ympärillä parveili sadoittain ihmisiä. Kaikki olivat tulleet omine tarpeineen häntä kohtaamaan. Tungoksen keskellä monet koskivat häneen, mutta vain yksi tarttui sydämestään häneen kiinni. Me voimme olla mukana siellä, missä Jeesus vaikuttaa. Voimme seurata uteliaana, mitä hän tekee, olematta koko sydämestämme riippuvaisia hänestä. Sadoista ihmisistä vain yksi nainen sai kokea Jumalan ihmeen ja voiman. Vain yksi koski häneen niin, että taivaskin sen havaitsi. Psalmissa 91 sanotaan: koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Erään naisen avioliitto oli hajoamassa. Hänen miehensä oli jättämässä hänet ja heidän yhteiset lapsensa. Tuon tragedian keskellä nainen luovutti miehensä ja koko perheensä kohtalon Jeesuksen käsiin ja päätti tarttua koko sydämestään kiinni Kristukseen. Ei enää uusia meikkejä, vaatteita ja laihdutuskuureja aviomiestä miellyttääkseen. Hän päätti psalmin kirjoittajan tavoin: vaikka minun isäni ja äitini minut hyljätkööt, niin Herra minut korjaa. Hän päätti, että Kristus riittää hänelle, vaikka kaikki muut jättäisivät. Hän antautui uudella tavalla Jeesukselle ja löysi hänessä lohdutuksen ja uuden sisällön elämälleen. Muutaman kuukauden kuluttua hänen miehensä alkoi tulla synnin tuntoon. Muutos vaimossa oli alkanut puhutella häntä. Mies tuli uskoon, katui tekojaan ja palasi vaimonsa luokse muuttuneena miehenä. Kun tartut molemmin käsin kiinni Kristukseen ja riiput yksin hänessä kiinni, se havaitaan taivaassakin. Se jättää myös jälkensä ympäristöösi ja voi koitua pelastukseksi monille läheisillesi. Eräs mies suuttui vaimonsa ja lähti ovet paukkuen kotoaan. Vaimo odotti häntä takaisin illalla, mutta mies ei tullut. Hän ei tullut aamullakaan. Mies ei palannut takaisin koskaan. Pienestä riidasta miehen valtasi katkeruus, joka hajotti koko perheen ja tuhosi hänen loppuelämänsä. Se oli mieletön ratkaisu pienestä loukkauksesta. Me ihmiset teemme katkeria virheitä pienestä mielijohteesta ja saatamme tuhota jopa koko elämämme. Samasta syystä eräs mies pelkäsi itseään ja omia päätöksiään. Hän oli tehnyt niin katkeria virheitä elämässään, että pelkäsi jo elää. Hän tajusi olevansa itse itsensä suurin vihollinen. Mitä neuvoksi silloin, kun ei itse enää hallitse omaa elämäänsä? Tartu kiinni Kristukseen ja anna koko elämäsi hänen vastuulleen. Riipu kaikesta voimastasi hänessä. Vietä aikaa hänen kanssaan, nöyry kuuntelemaan häntä ja kysymään hänen neuvoaan kaikessa. Silloin et joudu koskaan katumaan päätöksiäsi ja saatat elää tasapainoista elämää. Elämässäsi toteutuu Raamatun sana:
mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Se on suurimpia ihmeitä, mitä saatat elämässäsi kokea. Muutamia vuosia sitten eräs liikemies tuli uskoon. Pian tämän jälkeen hänen liiketoimensa epäonnistuivat ja hän teki konkurssin. Samassa kriisissä hänen vaimonsa jätti hänet ja lopulta hän menetti vielä terveytensäkin. Hän menetti lyhyessä ajassa kaiken. Mutta tuon helvetin keskellä hän tarttui kiinni Kristukseen. Hän päätti, että Jeesus riittää. Kristuksesta tuli hänen onnensa, hänen turvansa ja tulevaisuutensa. Suurten ahdistustensa keskellä ja niiden pakottamana hän löysi olennaisen koko kristinuskon ytimen. Elämän, joka on kätkettynä Kristukseen. Kristus riittää, kun kaikki muu menetetään. Nuori poika nimeltään Sten Nilsson oli kuoleman sairas Ruotsissa. Lääkäri sanoi hänen äidilleen pojan maatessa vieressä vuoteella, ei teidän tarvitse tulla hakemaan minulta kuolintodistusta, kirjoitan sen teille nyt. Sten Nilsson kuuli lääkärin sanat ja sanoi, en minä aio kuolla, haluan tulla lähetyssaarnaajaksi. Hän tarttui kiinni Kristukseen kaiken toivottomuuden keskellä. Hän tiesi, että elämääkin suurempaa on saada palvella Jeesusta ja rakentaa hänen valtakuntaansa. Sten ei kuollut, vaan parani täysin. Hän sai kokea Jumalan ihmeen. Hän palveli pitkään lähetyssaarnaajana Intiassa ja oli terve kuin pukki. Moni riippuu kiinni terveydessä, lohdutuksessa ja siunauksissa ja tulee tätä kaikkea hakemaan Jeesukselta, mutta ei riipu kiinni Jeesuksessa itsessään. Jeesus on elämä terveelle ja sairaalle, rikkaalle ja köyhälle. Jeesus on enemmän kuin kaikki, mitä hän antaa. Jeesus riittää, kun kaikki muu menetetään. Jeesus on niin ihmeellinen, että hänen rinnallaan voi luopua kaikesta muusta ja olla silti voittaja. Jos riipumme kiinni vain siunauksissa, mutta emme Jeesuksessa, olemme hauraalla pohjalla. Monet ihmiset, Kristuksen seuraaminen, on vienyt suuriin ahdistuksiin, jopa vankiloihin ja keskitysleireille, ei rikkauteen ja suuriin ajallisiin siunauksiin. Kerran romanialainen pastori Richard Wurmbrand, joka kärsi aikanaan vuosia uskonsa tähden Romanian vankiloissa, vieraili herätyskokouksessamme. Odotin illasta hyvin dramaattista. Hän varmasti kertoo seikkaperäisesti suurista kärsimyksistään ja itkettää meitä kaikkia, ajattelin etukäteen. Ilta oli meille suuri yllätys. Wurmbrand kertoi hyvin onnellisena elämästään kommunistisen Romanian vankiloissa. Hän näytti, kuinka hän käytti käsissään olevia paksuja kahleita tamburiinina johtaessaan tuota erikoista seurakuntaa ylistyslauluun. Pyhä henki täytti tuon kärsivän seurakunnan valtavalla ilolla päivästä toiseen. Pyhän hengen läsnäolo oli niin kouriin tuntuvaa, että kaikki vartijatkin tulivat uskoon ylistystä ja rukousta kuunnellessaan. Osastolle ei lopulta lähetetty vartijoita enää ollenkaan, etteivät kaikki vartijat kääntyisi kristityiksi. Kaiken hädän keskellä he riippuivat kiinni Kristuksessa ja hänestä tuli heidän ilonsa, voimansa ja turvansa. He saivat kokea sisimmässään Jumalan ihmeen. Kristus riittää kaikissa olosuhteissa, kun me riipumme hänessä kiinni.
Älä siksi etsi ensimmäisenä ulospääsyä ahdistuksista, etsi Jeesusta, sillä hän on ainoa tie, joka vie vapauteen, yltäkylläisyyteen ja iankaikkisuuteen. Eräs nainen toimi lähetystyössä Afrikassa. Hän menestyi tehtävässään suuresti ja sai paljon julkisuutta osakseen. Yhtäkkiä, kaikkien yllätykseksi, hän jätti tehtävänsä, aviomiehensä ja myös Jeesuksen. Hän solmi uuden avioliiton muslimin kanssa ja aloitti kokonaan uuden elämän. Me voimme tehdä pitkään työtä Jumalan palvelijoina ja saada paljon hyvää aikaan, mutta samalla elää kaukana Kristuksesta. Jos emme riipu koko sydämestämme hänessä kiinni, voimamme pettää perkeleen hyökätessä. Ilman häntä me emme voi pysyä pystyssä. Jos tekeminen on tärkeämpää kuin oleminen, me olemme suuressa vaarassa joutua harhaan. Siksi Jeesus kutsui opetuslapsensa ensin olemaan kanssaan ja vasta sitten tekemään. Meidän ei tarvitse olla ihmisinä voimakkaita ja lahjakkaita, jotta Jumala voi meitä käyttää. Meidän tarvitsee vain oppia riippumaan hänessä kiinni, elämään lähellä häntä ja turvaamaan häneen kaikessa. Jumalan voima ilmestyy kaikkien heikkouden keskellä. Kaikki on mahdollista Jumalalle, kun säilytät elämässäsi oikean arvojärjestyksen. Ensin on oleminen lähellä Jeesusta ja vasta sitten tekeminen. On mahdotonta riippua kiinni Kristuksessa, riippumatta kiinni totuudessa. Jos elämme pysyvästi synnissä ja samalla esitämme harrasta uskovaa, pidämme toisella kädellä kiinni Jeesuksesta ja toisella sielun vihollisesta. Siinä kamppailussa ihminen hajoaa lopulta palasiksi. Siksi on tärkeää, että elämme moraalisesti puhdasta elämää. Hoidamme raha-asiamme tunnollisesti ja emme ole kenellekään loukkaukseksi. Toiseksi, opettele elämässäsi oikea arvojärjestys. Ensin on oleminen ja sitten vasta tekeminen. Vietä laatuaikaa Jeesuksen kanssa. Voit käydä lenkillä hänen kanssaan ja elää arkista elämääsi hänen läsnäolossaan. Voit omistaa muutaman hetken päivästäsi aina hänelle, jotta kykenet kuuntelemaan häntä ja puhumaan hänelle, lukemaan Raamattua ja rukoilemaan. Muista, mitä Jeesus sanoi Martalle. Maria on valinnut hyvän osan, jota ei häneltä oteta pois. Eräs uusiseelantilainen pastori nimeltään Ken Wright päätti aikanaan nousta joka yö tunniksi rukoilemaan ja ylistämään Jumalaa. Hän halusi antaa laatuaikaa Jeesukselle. Kerran hän havahtui kesken ylistyslaulun voimakkaaseen tunteeseen, että joku seisoi hänen takanaan. Samassa vesipisaroita alkoi tippua hänen olkapäälleen. Kun hän ihmetteli, mitä nuo vesipisarat ovat, Pyhä Henki sanoi hänelle, sinä saat kokea tämän, jotta ymmärtäisit, miten tärkeää on minulle, että sinulla on aikaa viipyä minun kanssani ja kiittää ja ylistää minua. Pisarat olivat kyyneleet. Jeesus seisoi hänen takanaan ja itki siunatessaan palvelijaansa. Ensin on oleminen ja vasta sitten tekeminen. Konkreettinen tapa tutkia sitä, miten elämme todeksi Jeesuksen läsnäolon elämässämme, ovat kriisitilanteet. Mitä teet ensimmäisenä, kun joudut hätään? Huudatko avuksi äitiä, poliisia, palokuntaa, vaimoa tai aviomiestä vai Jeesusta? Kenen puoleen käännyt automaattisesti kriisitilanteessa?
Kun viimeisenä käännymme hänen puoleensa, Jeesus voi kysyä meiltä, miksi et puhunut hädästäsi minulle ensin? Minä olin valmis auttamaan. En muistanut, että olet olemassa, joudumme silloin vastaamaan hänelle. Kolmanneksi, tee selväksi itsellesi, että Jeesus on sinun elämäsi. Ei vain pelastajasi, vaan elämän lähteesi. Kasva niin lähelle Jeesusta, että elämä alkaa virrata hänestä. Tulet huomaamaan, että et tarvitse mitään muuta. Vaikka kaiken muun kadottaisit, Jeesus riittää. Olen kohdannut itse lukuisia kertoja elämäni aikana Resinin ja Pekahin. Olen joutunut kuulemaan sanomia, jotka ovat saaneet minut vapisemaan. Olen joutunut tilanteisiin, jossa olen rehellisesti joutunut toteamaan, tästä en enää selviä. Kerran eräässä tällaisessa elämäntilanteessa Herra sanoi minulle suoraan, sinä et selviä tästä, ellet katso minua. Mitä se tarkoittaa, että ihminen katsoo Jeesukseen? Hebrealaiskirjeen 12. luvussa sanotaan, silmät luotuina uskon alkajan ja täyttäjään Jeesukseen, joka hänelle tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin, häpeästä välittämättä ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä, joka syntisiltä on saanut kärsiä sellaista vastustusta itseänsä kohtaan, ettette väsyisi ja menettäisi toivoanne. Kristukseen katsominen on hyvin yksinkertainen asia. Ensinnäkin karsi kaikki muu ympäriltäsi ja nosta Jeesus elämäsi keskipisteeksi. Voitto ei ole jotain, jota sinun pitää odottaa. Voitto on jo olemassa. Voitto on Immanuel, Jumala sinun kanssasi, kaikissa tilanteissa. Olen joskus näissä vaikeissa tilanteissa ollut pitkään polvillani hiljaa. Ylläni on ollut kuin lasikupu. Sen alla sieluni on levännyt ja nauttinut Jeesuksen rauhasta. Jeesus sanoi, rauhan minä annan teille, minun rauhani, sen minä annan teille. Kun Jumala antaa sisimpäämme tuon taivaallisen rauhan, ei sillä ole enää väliä, mitä ympärillämme tapahtuu. Jeesus elää ja siksi kaikki on hyvin. Viivi polvillasi Jeesuksen edessä. Lue Raamattua ja anna Pyhän Hengen lohduttaa sinua. Toiseksi, ymmärrä, että tämä taistelu ei ole sinun, vaan Herran. Tämä on hänen sotansa. Sinun kohtalosi on hänen kohtalonsa. Sinun ahdistuksesi on hänen ahdistuksensa. Hän on sinun kanssasi, kuten hän oli Aahan kanssa. Aahas ei ymmärtänyt, mitä tuo voitto tarkoittaa. Moni ei ymmärrä sitä tänäänkään. Kuulin ihmeellisen tarinan toisesta maailmansodasta. Kun ensimmäinen ydinpommi pudotettiin Hiroshimaan, eräs kristitty mies oli juuri puutarhassaan rukoilemassa polvillaan. Pommin räjähtäessä kaikki tuhoutui hänen ympäriltään, mutta hän itse säilyi vahingoittumattoman. Kun hän nousi polviltaan, hän näki ympärillään tuhoutuneen kaupungin. Tuo mies oli kiinnittänyt katseensa ja sydämensä Kristukseen. Hän sai konkreettisesti kokea, mikä turva ja rauha on Kristuksen läsnäolossa. En ole kyennyt tarkistamaan, onko kertomus totta, mutta se kuvaa kuitenkin hyvin sitä turvaa, minkä Kristukseen katsominen tuo kaiken elämän taistelunkin keskellä. Kiinalainen pastori Huan Allan vietti 22 vuotta vankileireillä. Tuhannet ihmiset menehtyivät tuolla leirillä, mutta hän selvisi hengissä 22 vuotta
ja säilytti uskonsa. Hän kertoi, että yksi laulu piti hänet hengissä läpi kaiken ahdistuksen. Se laulu oli "Tahdon rakastaa ristiä vaan". Sitä hän lauloi kamppaillessaan elämästään suurten ahdistusten keskellä. Hän säilytti katseensa Kristuksen ristissä. Ja niin hän sai voimaa Jumalalta jokaiseen päivään. Tapasin hänet monta kertaa ennen hänen kuolemaansa. Hän oli viimeisiin päivinsä asti täynnä iloa ja uskoa Jumalaan. Hän ei pelännyt mitään, sillä hän tiesi, mitä merkitsee Immanuel, Jumala hänen kanssaan. Vuosi sitten minulle soitti myöhään illalla eräs Vanveen työntekijä. Hän sanoi, voitko tulla heti kotiimme, on tapahtunut jotain kauheata. Hän ja hänen vaimonsa olivat syvästi järkyttyneitä. Kun kuulin, mitä oli tapahtunut, en voinut kuin sanoa, nyt teidän täytyy katsoa Jeesukseen, sillä ilman sitä te ette selviydy tästä. Pari viikkoa he katsoivat vain Jeesukseen. Sitten he soittivat minulle. Jumala oli ilmestynyt heille. Vaimo oli yöllä nähnyt unen. Hän oli merellä suuressa myrskyssä. Silloin suuri purjelaiva kulki hänen ohitseen. Laivan kannella oli enkeli, joka huusi, älä pelkää, kyllä kaikki järjestyy. Siihen hän heräsi. Hän otti heti Raamatun ja avasi sen. Hänen eteensä tuli Raamatun jae. Tänä yönä seisoi minun tykönäni sen Jumalan enkeli, jonka oma minä olen. Jumala vahvisti sanansa. Jumala näytti, että hän on heidän kanssaan. Hän on Immanuel. He selviytyivät ahdistuksestaan ja oppivat, mitä merkitsee katsoa Jeesukseen. Ihminen voi selvitä ihan mistä tahansa, kun hän oppii katsomaan Kristukseen. Kun vihollisen joukot olivat hyökkäämässä Juudan kuninkaan Aahan kimppuun, Jumalan vastaus oli Immanuel. Se on ollut hänen vastauksensa kautta aikojen. Sillä kun hän on kanssamme, me selviämme kaikesta voittajana.